parempi olisi olla, koska noihin meni tuplasti enemmän aikaa, että niihin muihin. Mä aloitin tekemään niitä siis 8 jälkeen ja 10 jälkeen mä olin jossa valmis. Jos mietit, että mä tein 7, niin sulla pakettit tein 40 edes liikkuvuudesta. Siitä tulee jo vittu sanoa sama. Ei. Vähän väärin sata kuitenkin, niitä jäi vielä ylittämään.